Hei, olen Mirva Gulman, opiskellut JAMKissa biotalouden kehittämistä ja valmistunut agrologi YMK:ksi. Oma taustani on sosiaalialalla ja sen vuoksi jo opiskeluaikoina kiinnostuin aiheesta nimeltä energiaköyhyys. Energiaköyhyys tarkoittaa sitä, että energiakustannusten kasvaessa pienituloisilla ja vähävaraisilla kotitalouksilla ei olekaan enää varaa kustantaa energialaskuja. Käytännössä tarkoittaa sitä, että joudutaan tinkimään asumislämpötilasta, sähkön käytöstä ja muista asumismukavuuteen normaalisti liittyvistä asioista. Agrologin kannalta energiaköyhyyttä tarkastelin ympäristöystävällisen asumisen näkökulmasta. Sosiaaliala taas liittyy siihen sillä tavalla, että Suomessa on kattava sosiaaliturva, jonka ansiosta energiaköyhyys jää usein peittoon. Ja ylipäätään meillä Suomessa, kun ei ole absoluuttista köyhyyttä, niin energiaköyhyyskin on usein osana muuta köyhyyttä. Opinnäytetyössäni selvitin suomalaisten omakotiasujien energiaköyhyyttä, sen havaitsemista ja keinoja puuttua siihen. Silloin jo tein tiivistä yhteistyötä Suomessa ja muutamassa muussa Euroopan maassa toimivan Assist-hankkeen kanssa. Hanke on nyt päättymässä ja kokoamassa yhteen hankevuosien aikaisia havaintoja siitä, miten eri Euroopan maissa energiaköyhyyttä havaitaan, miten siihen puututaan ja miten voitaisiin poliittisella toimenpiteellä sitten vaikuttaa, että energiaköyhyyttä saataisiin vähennettyä tai tietenkin kokonaan poistettua kaikista mieluiten. Pääsin esittelemään opinnäytetyöni tuloksia Assist-hankkeen keskustelutilaisuuteen sekä kommentoimaan heidän laatimaansa paperia, missä otetaan kantaa, miten Suomen osalta energiaköyhyyttä havaitaan, onko sitä olemassa, millä tavoin siihen puututaan, kenen siihen pitäisi puuttua ja millaisin poliittisin ja muin keinoin. Tällä hetkellä Assist kokoaa näitä havaintoja eri asiantuntijoilta yhteen ja sitten laaditaan niistä yhteenveto, joka sitten edelleen toimitetaan ihan poliittisille päättäjille EU:n tasolla. Tällä hetkellä etenkin omakotiasujien kohdalla lämmityskustannuksia kompensoidaan sosiaalietuuksien, asumistukien ja toimeentulotuen kautta. Mikäli samat summat käytettäisiin asuntojen pieniin energiaremontteihin, esimerkiksi lisäeristämiseen tai lämpöpumpujen hankintaan, niin voitaisiin poistaa tätä ongelmaa, saada ihmisille lisää asumismukavuutta ja myös ympäristöystävällisempää asumista. Toivonkin, että sosiaaliturvaa uudistettaessa huomioitaisiin myös tällaisia ekologisia lähtökohtia, eli että miten voidaan sosiaaliturvan avulla sitten tuottaa hyvinvointia sekä ihmisille että ympäristölle.